Oho, joo. Tallensiks mä äsken? Joo, kyllä mä tallensin. Ah, vittu, mä hörppään vähän juotava. Joo. Okay, you're through. Should be clear from there to the morgue. Remember, the codes. Täytyy kyllä käydä vetäseen. Itse asiassa tota olisi ihan kiva, jos pääsisit tänne tulee tyyliin. Oho. Reikä. Tos helmikuun alussa meinaan täällä olisi Kuopion komediafestivaali. Joo, pitää varmaan tulla ihan niinku muutenkin kyllä, että on vaan nyt niin, tota, joku ongelma näiden mun tukien kanssa, että mä oon ollut ihan penniten kohta 2 kuukautta. Joo. Ihan miksei tuu, vaan ne on vaan päättänyt, että pitää järkevällä rahalla teen. Niin. Ei se sillä rahalla mitään kuitenkaan tee. Joo. Ne on kuullut, kun mä oon jossain streamissä leijunut, kuinka mä saan rahaa ihan näin vaan. Niin. Ei tule enää yhtään penniä. Kyllä. Ehkä sunkin pitää hankkia tota työharjoittelupaikka CLMP:ltä. Niin toi niinku. niin. Siinähän ois. Niin. Menisiköhän Kelalle läpi? Työmarkkinatukeen. Jää. Vai mikä se? Sen verran on tullut seliteltyä kaikkea, että varmasti sais menee läpi. Se on joo. Hyvä, kun osaa niin kuin valehdella näissä asioissa tosi. Se on tosi hyvä, että valehtelu on jalotaito. Niin on. Se on mun mielestä semmonen taito, mikä jokaisen pitäisi osata niin kuin melkein täydellisesti. Mm. Help me, help me, help me. Me. Sorry, we are full. IX Hillary sellaisen asian kuin työ. Onpa sitä jotain kuullut, mutta en mä siihen sen kummemmin perehtynyt. Siellä. Jotain sieltä tuolla koulussa puhuttiin, kun kävin aikoinaan. No, en oo sen koomia. Hui! Siinä on toinen. No. Aha. Joo, kyllä. Kuopion komediafestivaali. Kattelin just tossa noin, että oho, vähän lensi toi. Niin tota, vissiin 4. päiväkö se alkoi? Joo joo. Ei, kyllä kuulostaa todella mielenkiintoista. Joo. Täytyis käydä tsiigailee vähän stand-upia ja joo. Tolleen. Jos yhtään kyllä paha on mukana. Ei ois yhtään paha. Jep. Kyllä mulla siihen mennessä on pakko olla tullut kyllä jo tuo, että joo. Hirveen myrskyn tästä. Tota, haits meidän pehkuihin. Öitä vaan. Uunia haitsille. Aha. Okei. Okay. Ei täällä vissi enempää mitään tutkittavaa ole. Joo, eli jatketaan matkaa. Vittu noi saatana vauvat oikeesti. Hyppää niskaan. Noni. Oi, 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 sieltä tulee. Mähän sinne pitää ihmettä. Kuoliks toinen? Joo. Näyttäis siltä. Tohonkin tarvis power node. Otetaan varmuuden pois. Joo, ne nodet. Ne nodet jotain semmosia, millä saa niinku. Joo, jotain. Ne on niitä jotain, millä saa niinku. Oi vittu, niitä on 2 täällä! Iso. Jaa! Lataa, lataa, lataa nyt vittu! Näitä tulee ihan perkeleesti täällä. Ui saakeli. Joo, niin ton nodet on jotain tollasia, millä saa tota vissiin niinku tota
tommosia jotain erikoispaikkoja auki ja sitten saa upgradeiltua tätä aseita ja hukua ja jotain tollasta. Okei. Okay. Joo. Mhm. Vittu, tää on... Jossain juoksi joku. Okei, onks mulla niinku tästä vähän niinku panokset lopussa? Siltä vaikuttaisi ehkä. Vaihdan johon toiseen sitten. Can anybody hear me? My name is Eileen Fitz. No, tämmöset on kyllä semmosia niinku ahdistavia pelejä oikein, että yksin ei niinku pysty pelaa. Joo. Pitkään aikaan putkeen. Ei vitus. Mä oon muutenkin kuin ihan käsittämätön paskahousu. Joo. Mulla oli silloin joskus niin tota Doom 3:sta kun pelattiin. Hirveet fiilistelyt oli, että joo, koko hyvä pelataan Doom 3:sta. Joo. Sitten kaveri pelasi sitä ja mä join kaljaa ja tuijotin aina välillä. Joo. Välillä mä menin piiloon toiseen huoneeseen. Niin kun ei uskalla katto. Jep. Doomista ja tolleen noin tuli yleisesti mieleen. No kyllä. Täytyis... Oi saatana! Oi vittu saatana! Mitäs... Mitäs niskaa perkele? Vittu näet... Vittu tuleekö? Oi vittu, se on vieläkin elossa toi. Kauheet laumat tuli. Perkele. Täällä on tämmösiä oks... Panokset kovenee. Joo. Panokset kovenee. Vaatteiden alla on valmiiksi alasta. No. Auki perkele. Noniin. Rahaa. Varataan toi vähän. Hiilataan tosta noin. Mitäs mulla niitä panoksia nyt sitten on? Tähän olisi kiva saada. Tuo plasmakutteri on mun lemppariasenne. Ihan selvästi kyllä. Yes, se on. Täällä on tämmösiä jotain hapenpalautuspisteitä, mutta kun ei tää ole semmonen alue, missä niitä tarvii, niin menee vähän jotenkin pointti ohi. Hei, no niin, nyt just sai tähän näin. Lataus ja... tosta tommonen. Tää on toi käyttöön välillä. What the fuck? Putta. Tää yksi hihittää tuolla noin ja sivaltaa tota yhtä. Jaha, ja veti oma kurkku auki. Jaha. No, se oli semmonen. Hauska tavata. Tossa on joku... Onnistuneimmat sokkotreffit koskaan. Vauvoja tulee vastaan joka puolelle. Joo, oh. Täällä on tämmösiä jotain... Matrix-vauvoja ja... Tossa on joku... Mikä toi oli? Joku... Textlog. You know I'm as keen as anyone to study it in detail. Joo, se oli hieno tarina kyllä. En jaksa nyt oikein jäädä lueskeleen tässä. Ei välttämättä olisi kauhean mielenkiintoista katsottava. Vitu velliperseet. Ei Doom 3 ole edes pelottava. Et sillä ei välttämättä niinku niin pelottava ollut, mutta mä kuumottelin ihan hulluna siinä. Siinä on... Siis... Kyllä. Mä pidän tää ihan saatanan pelottavana. Joo, mulle se oli ainakin ihan saatanan pelottava kokemus. Mä tykkäsin just tämmönen vitu velliperse. No, pystyy nauttimaan vähän paremmin. Ainakin kaiken irti. Joo. Tuo on varjoja. Noni, tommonen vitu. Oi, tämähän on loistava, pystyy ainakin noita vastaan. Joo. Tää yhdellä. Ei huono. Jälleen Jorma Uotista lainatakseni. Ei huono. Kurmaa. Jorma Uotinen. Vittu, sillä on kyllä semmonen suu, ettei mitään järkeä. Joo.
ihan käsittämättömän iso suu sille. Sillä joo. Vastustamaton hymy. Okei. Okay. Tää näyttää kusiselta paikalta. Tai enemmänkin veriseltä, mutta... Joo. Ihan varmaan joku näistä on elossa. Kosesti verta joka... Joo. Hyi vittu. Tuo on joku. Tuo on joku tommonen vitun lentolisko. Täh? Joo, se on joku tommonen, joka niinku muuttaa noita tollasiksi. Jörkeiksi. Jaha, jaha. Hyi! No. Oi! Ne kuollut. Ei. Et varmasti muuta sitä. No vittu, muutat sitten näkönä. Noni, nyt. Kuolihan se. Mikäs vittua täällä tapahtui? Tässä oli tämmönen vauva ilmeisesti. Ei, vittu ammuiks mä sen? Ehen. En varmasti ampunut täällä yhtään tollaista vauvaa. Eikä sillä on käynyt. Ihan kun se olisi niinku äsken tyyliin pudonnut tohon noin. Kuului semmonen ääni niinku takaa. Mä oon kuollut tommonen. Kuollut vauva vaan pamahti sieltä. Tässä on semmonen hyvä... Voidaan nyt siirtyä kuollut vauva vitseihin. Niin joo. Mistä puhuttiin tossa aiemmin tässä, kun Vimis striimaili. Vittu mulla on vaikeuksia sanoa nykyään. Niin kuin torstai. Striimailuja. Joo, kyllä. Mulla on jotenkin tää suomen kieli vähän kadonnut tässä näin, kun... Joo. Kyllähän kun on hingaamassa jossain, niin ei tuu puhuttua mitään, vaan istuu ja... Joo. Tuottaa kaukaisuuteen, miettii elämän syvintä olemusta. Joo. Okei, nyt voidaan taas harkita näitä aseita. Joo, kai mä ammun tästä tän tyhjäksi, jos tuo tulee taas semmonen vauva. Niin puhuttiin niistä kuollut vauva vitseistä tossa aiemmin silleen, että tuli ensin Aki Sirkäsalo joku sano. Siitä, ja kun sitten heitti, niin se ilmeisesti oli vähän semmonen herkkä aihe joillekin, koska siitä jaettiin banni. Ite taisin just siinä, just ennen tätä bannit ansainnutta kommenttia heittää, että lähdin veteen polskimaan, tein sen salaa jutun, että... Siis mikä? Tää. Tiedätkö? Tiedätkö mun googlaat? En mäkään. Siis et älyä vai niinku, et... Siis tää, kun Aki Sirkässä on depsi siellä... Aa, jaa se, joo. Niin, tiedätkö. Joo. Ja sit se on se sen biisi, se... Aivan, annoin mä kesti hetken aikaa. Saa. Niin. Aivut ihan myös. Joo. Mitä? Mä olin kyllä aika rikki, kun... No, mä olin kyllä aika rikki, kun Aki lähti. Joo. Olskimaan. Aki lähti. Mitä se oli? Toi Vimis heitti sen jotain, että... Sehän lähti, kun Aki Sirkäsalo rantatuolista. Ai vittu. No, mä olin silloin, se oli just ollut se koko systeemi. Siis varmaan tyyliin pari päivää ennen. Mä olin kaverilla ollut sitten. Tai olin siellä. Yötiin siinä. Ja siinä oli katkaravina ruuassa. Näin. Häntä sanoo siinä vaan. Jaha, no. Nyt te olette Aki Sirkäsalo osa meitä. Ai vittu. Joo, se oli vähän se. Vähän semmonen ehkä too soon momentti. Niin. Toisaalta ihan vittu hyvä. No mä heitin joskus tätä jollekin kaverille. Mä en muista... Jotain oli jossain räjähtänyt. Mä en muista mitä ihmettä oli tapahtunut. Sitten mä kerroin jonkun ihan perusläpän. Mikä ei ollut mitään tarkoitusta liittyä siihen.
Niin, niin tota, yhtäkkiä niin kaikki on sellaan, oh, too soon, man, too soon. Ja mä en edes tajunnut, että mikä oli too soon, mä en mitä tapahtunut. Joo. Joku tulee heitettyä ilkeitä vitsejä tietämättä. Joo, kyllä. Tonne mun pitää mennä. Oi saatana. Somehow one of them found the captain's nest. I might contain it in a damage escape pod. Lifting executive lockdown now. I found the deck logs. Teams on kai paljon liikuta kauhukseen. Eikä leffat. No. Mä en pysty oikeastaan kauhuleffojakaan yksin kattoo. Mäkään. Ei tosiaan, kun ne tulee uniin. Joo. Yeah. Mä tyyliin pelkään tämän kuin Screamia. Tiedän, mitä teit viime kesän. Joo. Olla ihan varmaan tulee joku. Tullu jostain täältä. Eiku etsä varmaan tullu. Joo, toi. Tänne piti mennä kuitenkin. Aa, okei. Okay. Joo, toi näyttää, että tänne näin pitää tulla. Joo. Mennään juna-asemalle, täytyy mennä. En mä tiedä, olisiko se ollut niin, että olisiko tää chapteri läpi. Halleluja. Niin, eikö Kaivi sanonut, että ei tää kauan enää? Niin, niinhän se totes kyllä. Okei, okay. Voi heittää tästä varmaan näitä tonne noin. Ei mulla vissiin inventorissa on yllättävän vähän mitään. Ehkä mä voisin ottaa tuolta noin tommosen itelle mukaan ja tolle. Sitten vaikka mistäs vitusta tosta noin ladata tänne. Noi, hieno. Ei täällä kai. No. Tää vissi oli tää chapteri tässä. Se oli paljon kivuttomampi kuin odotin. Joo. Ai ai ai. Mut sen verran, että en olisi kyllä yksin uskaltanut pelata fittiä. Joo no. Mä vältän suosiolla vaan nää kaikki. Näitä on ihan kiva kattoo, mutta... vaan se kuumotus ei sitä tuu melkein edes hyvää oloa sitten. Joo, siis no en mäkään normaalisti pelaa kauhupelejä, mutta kun mä silloin pelasin Cold Fearin, kun mä kerran olin se ostanut sitten jollain 2,5 eurolla Steamista joku puoli vuotta sitten tyyliin. Mä ajattelin, että kai mä nyt sitten joskus, mä en muuten ikinä tuu pelaan sitten. Pelasin se sitten tässä striimaillessa ja tolleen, niin sitten niitä tykättiin ilmeisesti sen verran, että mä pelaan kauhupelejä. Jengi, sitten mä pelasin Metro 2033, jonka mä kans ostin varmaan puoli vuotta sitten. Ikinä ei pistänyt koko peliä ennen just. Tälleen tulee pelattua näitä pelejä, mitä ei muuten tulisi ikinä. Niin, niin. Tää on ihan kätevää. Kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Ruvetaan laukoon tämmösiä. Sanaleikkejä oikein. Joo. Tää on hyvä pyssy tähän ahtaaseen. Se on hyvä vie koko käytävä. Jep. Okei, tossa on. Tuolta jotain. Ootte samanlaisia paskahousuja kuin mun sisko. Sisko 19V näkee painajaisia kauhutuksista. Itellä jos näen painajaisia, niin ne liittyy johonkin tunnetilaan, jos kussu jonkun kanssa välit hetkeksi esiin. Joo, no, mulla oikeastaan mä näen unta käytännössä mitä jostain, jos mä oon lukenut jotain tai kattonut jonkun leffan tai jotain. Mun unet on kyllä ihan hullun eeppisiä aina, ettei joo. Siinä. Tulee vaan just joku kauhuleffat aika helposti unia. Joo. Juostaankin pakoon kuolemaa päättymättömällä pitkällä tiellä. Joo. Ei oo ahdistavaa. Oi, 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 oi. Siinä vaan putos käsi irti. We're hemorrhaging fuel and the primary engine is laboring. Danvers and I are gonna try to reach the fuel depot to see if we can fix it. Temple out. Noni, mä palottelen tänne, mä en halua. Mä alan tästä eteenpäin palottelen kaikki nää vitut
ruumiit, koska jos tänne tulee niitä saatana lentoliskoja, niin... Hui! Ne. Kauan sulla kesti, että sä kestit tai keksit tekosyyn, että miten sä saat pikkoon noin joka ikinä? Mulla on hetki kumminkin, kun mä en sitä kumminkaan ihan heti älynnyt, että... Niin. Hei, tuo vielä lokkeilua. Mis vittu mun pitää mennä? Tonne suuntaan. Seuraan sokeesti vaan tota. Joo. Hyi vittu. Tässä saas pelata Skyrimiäkin, en oo heti pelannut. Jäi taas. Kaikki pelit aina. No joo. Niin no Fight Nightillakin kävi huonosti, kun Arska kävi siellä. Joo, voi juman kautta. Se oli aika ärsyttävä. Joo. Ja mä varmaan sen nelosen käyn ostaa ja sitten samalla champion. Joo, se on. Pelailee. Kelasin kanssa, että se vois... Championin käydä hakemassa. Joo. Hyvä ihmekköä nyömiset sen boksin päälle. Mä en oo ikinä nähnyt kenenkään oikeesti pyörivän siihen malliin niinku. Varsinkin kun et sä niinku ollu vielä edes kauheessa kännissä tai mitään siinä kohtaa, niin. Mut niinku. Se vaan lähti, mulla tuli joku kramppi johonkin kylkeen. Niin justi, ja sä menit semmosia saatanan kuperkeikkoja siellä. Jep. Tai sitten se oli se ninja, joka mua tönäs. Mä oon niin, vähän kahden vaan. Jumpi vai niin. Joo, Fable 3 on jäänyt kans meitsilläkin kesken. Sä jotain vitun pukuja. Aa, mä luulen, että siinä oli... Mä kans aluks katon, että niillä on jotain ruumiita, mutta nää on vaan tämmösiä vaatteita. Niitä hauska pelleillä niitä. Mä kävin siellä muuten siellä kaupassa. Mä aloin miettiä, että oiskohan siellä ollut semmonen joku level 3 tota, pukuja. Niin voi muuten hyvin ollutkin. Olis vaan rahaa. Ei mitään haju. Mennä paimen seuraajalla. Joo. Flame fuel. Ei oo mitään suitti. Vai tarviikohan siihenkin semmosen samanlaisen... Tommosen, mikä skematic juttu olikaan, kun noihin justiin jos uusia ammuksia tulee tai jotain uusia aseita ja kaikkea, niin tarvii kerätä jostain semmonen. Voi hyvin olla kyllä. Tää olla silmä tarkkana. Jep. Aha. Oliks mulla nodeja? Kyllä mun mielestä. Yksi node. Jos sen laittaa plasmakatteriin ja paikkaa. Vaikka... Otetaan tosta vittu kapasiteettiä. Deus Ex 3 ja Fable 3. Mä ostin Deus Ex 3 tossa justi. Sekin oli aika... Se oli melko halvalla. No joo. Se on kuulemma... Human Revolution. Kuulemma joo. Ihan pätevä. Mä pelottaa, että sinne vaan käy huonosti. Mä en oo vielä sitä... Ui vittu, tuo meni tuo alla joku. Ui saa. Niin tota... Ajattelin, että jos sitä koittais, kun... Mä kokeilin sitä yhdellä kaverilla, niin silloin mä en oikein innoittanut sitä, mutta se... Kumminkin se on niin paljon kehuttu peli, että siinä on pakko tehdä sillä samat, kun mä tein Mass Effectille, että tota... Pelasin silloin, mä kerron tän tarinan vittu varmaan 100 kertaa taas, mutta niinku pelasin sitä puoli tuntia ja meni hermo siihen, kun se oli niin huono, ja sit mä odotin pari vuotta ja sit kun sitä kehuttiin niin perkeleesti, oli mun pakko hankkia se sitten kuntoon ja pelasin taas sen puoli tuntia ja olin silleen, että ei vittu, tää on niin tylsä peli, ei mitään järkeä. No kai mä ihan vaan sen takia, että sitä on kehuttu ja mun on pakko jotain tästä näin. Sit mä olin yhtäkkiä pelannut 15 tuntia putkea ihan koukussa. Joo. Silloin se lähtee aina. Joo.
kyllä melkein pelissä pitää niinku puolen tunnin kohdalla olla jo joku semmonen koukku, että niin. Joo, kun siis se alku siinä oli tosi niinku jotenkin tylsä tai semmonen, se ei ollut tapahtunut kauheasti mitään. Joo. Mut siis jumalauta, se oli niinku heti sen jälkeen, se niinku koukutti ihan täysin. Siis joo. Edelleen mä väitän, että se on parhaita pelejä, mitä mä oon pelannut, ei vyrä. Tää on varmaan ite. Me ollaan nyt vissiin 36 tuntia about siinä peliä pelattuna. Joo. No ei vittu, mä taas ammuin tommosen vitun miinan tänne. No ainakin sain en saanut edes tota laatikkoa rikki silti. Noniin. Mä oon vissiin puoles välis peliä tai jotain siinä. Mulla on ne kaikki meidän ladattavat sisällöt ja kaikki siinä ykkösessä, niin mulle tuli hirveä hinku siinä, että mun on pakko pelata nyt sitten koko tarina. Mä innostuin siitä ihan vitusti ja ostin Mass Effect 2-senkin. Ajattelin, että mä sillä samalla hahmolla, minkä mä tossa ykkösessä tein. Ui vittu! Niin, sillä samalla hahmolla pelasin sitten niinku kakkosenkin läpi. Kun siinä niinku pystyy jatkaan silleen, että kaikki valinnat, mitä sä ykkössä oot tehnyt, vaikuttaa kakkoseen. Noin poispäin, jos joku kuollut ykkösessä, niin se ei oo kakkaajassa ollenkaan. Ja joo. Kaikkea jännää, että siinä on älyttömän siistejä ideoita, niin tota. Joo. Jepa kyllä. Niin ajattelin, että sillä samalla hahmolla sitten vetäis vaikka tyyliin koko sarjalle. Kinesis required, mut mä käyn täällä kyllä nyt. Tänne mun piti mennä. Eiku vittu, pitäisikö mä... En tiedä, kai mä... Mikä? Pull down. Aa, niin toi varmaan kans sille... Joo, tällä kinesis jutu. Nyt tänne jostain hyppää jo. Uumotus. Onkohan tuo ylhäällä jotain? Kai mä voisin vaan käydä. Hyi vittu, siellä tulee, siellä tulee. Nyt mä askeleen sinne päin ja tuli jo heti semmonen. Ei vittu, tää oli virhe. Siellä on noita pikkupaskoja, onko? Just niitä. No on pikkusen perseestä. On varmaan. Mitäs mieltä Hillary on FF7? On tullut pelattua, onhan se loistunut, mutta sitäkään mä en ikinä päässyt loppuun saakka, että mä en muista mitä mulle tapahtui siinä, että niin Fightery, vai? Niin Final Fantasy. Joo. Jotain siinä kävi, että mulla jäi se kesken, mulla meni hermo siihen. Mulla lopetun. Oli pitkään, mulla oli yksi tallennus siinä. Joka tapaa. Joo. Mä olin pelannut sitä ihan vitun kauan ja tolleen innoissani. Sitten mä jäin johonkin jumiin, kun mä en tiennyt yhtään mihin mun pitää mennä. Ja sit mä vittu tyyliin kiersin koko vitun kartaa ja tein kaikki sivutehtävät mitä mahdollista. Mut sitten niinku en siltikään niinku päässyt eteenpäin, niin mä jätin sen taas joku puoleksitoista vuodeksi. Sit mä käynnistin, että ajattelin, että no kai mä voisin koittaa tässä nyt. Ja ei mä löytänyt vittu ensimmäisen minuutin sisällä, mihin pitää jatkaa suoraan siinä sitten. No. Tyyliin sille ihan turhaan jättänyt sen silloin kauan sitten. Se on aina joku pelin kanssa, kun palaa siihen myöhemmin, niin sitten pystyy katsomaan sitä vähän eri silmiin jo. Joo. Joo. No. Käsin huippupelihän se oli, ettei siinä. Ihan käsittämättä. Pitäis kyllä palata sen pariin jälleen kerran, mutta tiedän miksi se on jäänyt. Lataa! Näitä on ihan vitusti! Lata, tapa, kuole. Kuole! Yes. Vittu, noita tuli paljon. Piäkin tulee. Noni. Selviti yllättävän kivuttomasti. Yllättävän. Hei, nyt! Ei, mä kuulin vaan omiani taas. Joo, Timpsyä.
Niin, Timpsu kysy vielä, että onko sä pitänyt sen? Niin FF7. Niin. Joo, oon mä silloin tosi kauan sitten sen pelannut läpi. Siitä on tosiaan monta kahan vuotta siitä. Sitten mulla oli just tää toinen tallennus, missä mä jäin just silloin jumiin, enkä niinku muistanut enää miten jatketaan ja tolleen noin. Sit mä pelasin sen sinne silleen, että mä vissiin, siinä oli ne ihme jotkut weapot, joo, just weapot, weaponit, ne semmoiset jotain vitun jättiläisrobotteja, mä niinku niitä myllytin sitten siinä ennen ihan viimeisiä paikkoja, et siinä oli tää, kun pitää mennä Sephirothin kimppuun, niin ennen näitä justiin, niin siihen mulla se on jäänyt ja se on edelleen olemassa, mutta kun mulla on se tallennus niinku varmaan, mulla on joku miljoonan varmuuskopiota siitä, mutta että mä ikinä hukkaan sitä, että mä pääsen joskus jatkaan, mutta se on ikävä, kun ei oo Windows 7:lle tukea, niin joo, ei saa pitäis ehkä joskus koittaa selvittää, tonne hyppäs tonne vitu putkeen joku. Meni tonne. Sinne jemikseen. Jemiksessä. Ja mitä? Tykööt jemiksessä. Joo. Mä aina toivon, että ne ei ikinä hyökkääkään mun kimppuun, että vaan päättää, että ei meidän kannata urpa. Joo. Se on ihan... Käy. Hetkinen, mitäs vittu? Mulla on taas inventori täynnä. Mulla on ihan vitusti tohon plasmakotteriin nyt panoksia. Tän käyttää. No enhän mä voi käyttää tai nostaa mitään, kun mulla on inventori ihan täynnä. Kai mun pitää saada vähän damage, mä pelaan tätä ihan vitusti liian hyvin ilmeisesti, koska mä en oo... Nähän mä saat tota skematikkiä aika mukaan, vittu. Ehkä mun pitäis... tehdä niin, että mä... teen näin, että... pum, lataan tän. Ja nostan vaikka ton skematikin mukaan. Noin, tadaa! Mikä? Download at the store. Mikähän skematikki toi? Vittu, mistä tosta? Ripper. Mikähän on ripperi? Ei mitään. Kuulostaa ihan hyvältä. No, kuulostaa ihan pätevältä pyssyltä. Pull down. Whatever you did, it's working, Isaac. I have a fuel reading. It's only a quarter full, but that's enough to restore orbit once you bring the engines online. Taas vihua. False alarm. Thought I saw something. Okei, nyt mä tallennan vielä kerran, että mun ei tarvitse tehdä tota uudestaan sitten. Joo. Noin. Montakohan kertaa mä oon tallentanut tän pelin aikana? Hyi vittu, mä säikähdin tässä puhadusta. Siinä! Noni. Okei, tossa on... pulse rounds, mutta Mulla on ihan vitusti näitä jotain small medpackeja täällä, joilla mä en tee hevon paskaa. Stasis packi. No. Hei. Tuo. Hui, hui, siinä on toinen. Hui. Hakkaa se vauva. Niin hyvä toi animaatio, potka. Ja potkasen jotenkin niin lungisti sen. Jep. Jos mä vittu... mä voin käyttää tosta nyt tommosen. Mä voin ottaa noi. Onks mulla... jes, mä lataan tän. Nostan uudestaan tosta. Noi. Ja... sit mulla on vielä yksi paikka tilaa. Loistavaa. Mä saan sitten täältä vaikka... mitähän mä voisin...
koska mä en voi käyttää näitä ylimääräisiä. Tuli offline. Se... Ah, nyt jatkuu vissiin. Joo, se palautuu vissiin, joo. Se oli joku, joo. En mä tiedä. Mikä. Tää ei täällä mun päässä ainakaan näytä nyt mitään ongelmaa. Joo, ihan näkyy. Näkyy taas. Joo, se on hyvä. Se on hyvä se. Mitähän vittu, pitäisikö mä ottaa stasispäkki vai tosta ammuksia? Vittu ottaa ammuksia, mä niillä ehkä teen vähän enemmän. Mitä se stasispäkki ylipäänsä on? Se on jotain ihme, kun tässä oli se ihme, että saa hidastettua noita jotain. Mä voisin kokeilla, voiko sitä vihollisiin käyttää. Se on se semmonen joku, että sillä saa noita... Yii, nyt kuuluu örvellys. Niin tota, saa... Tossa oli niitä jotain ovia, mitä, jotka paukkuu ihan hirveetä vauhtia, niin niitä esimerkiksi sai hidastettua, että niistä pääsi sitten läpi. Joo, aivan. Voisin läpällä ottaa tästä. Tämmöset messi. Jos niistä jotain hyötyä sattuisi vaikka ole. No niin, nyt mä pudotin toisen ton. Tönäsin. Vittu. Joo, se meni putki. Aha. Hei, siellä juoksi. Se niin kyttää tossa nurkan takana. Jep. Ei vittu, pudotinko mä sen toisenkin nyt? Joo. Voi vittu! Ei saatana. Jos mä vaikka läpällä koitan sitä, että se ampuu tohon toi jonkun miina. Mä en tiedä, onko tässä mitään hyötyä. No ei sitä ollut vittu mitään hyötyä tietenkin. Se missään siinä nurkan takana kuitenkaan. No eihän se siinä ollut. No, tänne mun pitää mennä. Jostain se nyt hyppää ihan kohta. Ihan varma. Jep. Ellei se ollut just tämmönen kiusaaja. Ei, se oli just semmonen oikein kiusaaja. Ei se tuu mistään täällä. Jep. Vittu saatana. Onpa perseestä. Tai toisaalta ihan hyvä, että se ei tullu. Hui! Mä arvasin! Kato! Nyt se ei tiedä mitä se tekee tuolla. Kato nyt! Toi on niin pilkottu, että sitä ei voi muuttaa. Jep. Kyllä. Ai. Aika hyvä. Kyllä, aika kannattaa... Kannattaa pitää... Pitää varansa. Varmasti avaa tota ovea vielä. Mulla on ihan hyvä syy pilkkoa jengiä. Saatana. No mihin se nyt meni? Siellä! Pakeneeks? Noin, kyllä. En ois kyllä uskonut, että oot oikees. En ois kyllä mäkään ihan oikeesti. Joo. Mikähän toi ripperi on? Remote Industrial Saw. Se on joku saha. Voisin vaikka siirtää. Eiku, mitä vittua, haluuks mä oikeesti... En mä näillä vittu minimedpäkeillä tee hevon paskaa. Stasispäkki myydään. Tässä mun nyt kannattais ostaa. Hetkinen. Noni, nyt saa tota, vaikka tota, yleisö päättää, että ostaks mä ripperi. Onks se mistään kotosi?
Tässä on tosi kuumottava musiikki. Osta Ripper. Ota Ripper. Mistä mä otan sen? Mä joudun ostaa sen. Omilla rahoilla, saatan. No, nyt on Ripperi ostettu. Selvä konsensus oli. Että... Kyllä. Noniin, nyt tarkistetaan, että kaikki aseet on ladattu. Okei. Mikähän? Millainenhan toi on? Toi on ladattu. Niin on tämäkin. Mikäs se oli kakkonen? Mä käyn täällä vielä sen verran, että tota... Täällä on just semmonen musiikki, että kohta joku hyppää niskaan oikeesti. Mitä nyt kuule se... sitä? No, se oli tiiäksä just semmonen korkee viulun vingutus just semmonen. Ne. Tosi huomattava. Mä luulen, että mä käytän täältä plasmakatteria tässä nyt. Mä oon ihan vitusti. Ei vittu, mitä mä teen? Käviks mä tallentamassa ollenkaan? Eihän mä nyt saata ilman tallentamista lähde yhtään mihinkään. Meinas virhe tapahtua. Se on heti kun jättää kerran tallentamatta, niin sitten mennäänkin. Joo. Final Fantasy 6 on helvetin hyvä peli, mutta tuolla joku sitä... Tää Tintsukka tai sitä ei ole puhua. Joo. Niin mut pitää olit sanomassa. En mä edes muista. Mä katoin heti mielessä. Joo. Short attention span. Jep. Okei. Small air can. En mä tiedä vittu. Otetaan nyt sen mukaan. This is Temple. Now the centrifuge is offline. We've got 4 trillion tons of rock off our ass, and without that centrifuge to balance the ship, Jaffalle. The gravity tethers will pull us straight down to the colony. Jaha, tulla! Pois alta! Ja helmo paukku! Joo. Mä mietin, että mitä se sanoo siihen. Nyt se oli eeppinen mainos. Jep. Sitäkin on kauan aikaa, kun se on tullut. Onks mä ainoa, jota vituttaa muuten nykypäivän noin limpparipullot? Ja mennään niinku nää semmosia muovisia pössyköitä siis, joo, siis nää on semmosia sitä vitun pehmeitä muovia. Jep. Ihan saatanan perseestä. Jep, se vanha oli kyllä paljon parempi, mäkin tykkään. Kaikki oli ennen vanhan parempi. Se oli oikein, siis niitä sai niinku pidettyä kiinni sillä. Joo, ja siis sä nostat sitä, sä pystyt niinku juomaan sitä vittu pullosta ihan oikeesti. Kun niinpä. Nyt se vittu lörtsähtää sen satanan pohjaan niinku roikkumaan. Voi vittu tuo tulee. Ku siellä on sitä vittu juomaa, niin se menee semmoista vittu... Vittu noita tulee paljon! Ei saatana. No, sitten tuhoamaan vaan. Mistä ne tulee? Tulee Ripperi. Joo niin, mä voin kokeilla sitä. Mitenköhän se toimii. Missä? Nyt ku... Hei! Siellä! Ai, tää on joku tämmönen. Nyt vihuja. Mä oon siin. Oi, sieltä tulee toinen. Tämähän on ihan törky sitä. Mitä se niinku tekee? Se niinku pitää tommosta sirkkeliä tossa edessä ja sillä saa leijeltyä noilta kaikki irti. Aa. Oi saatana! No niin, noihin se ilmeisesti teho kunnolla. Joo, ei näkee. Tosta. Oi! Älä juokse kohti. Tuleeko vielä? Ei näköjään. Nyt tuli vaan 3. Thank you for your patience.
Huhhuh. Mä voin jatkaa matkaa. Ahem. Mites tota? No. Lasipullo sen olla pitää. No lasipullosta kyllä limppari on kaikkein parhaan makusta. Se on muuten siis joo. Se on ihan oikeesti totta. Joku... Mä en tiedä mikä siinä on. Jep. Joku kokis lasipullosta. Voi mainitsen, että tulee ihan eri meininki kyllä. Jep. Muuten mä oon niin jotenkin ylijuonut kokista, että... Joo. Ei se enää maistu millekään. Pakko sitä on juoda saa. Jep. Ja pitkän aikaa on tullut ostettua lasipulloa. Mä aina silloin tällöin just jostain sittarista. Nyt mulla taas tullut torstai. Joo. Sittari. Mulla tää Tarja halosi imitaatio. Täystä. No niinpä, että mennään nyt tuonne noin. Mä viimeä tulee ostettua lasipulloa kokista. Sittavista. Se on niin hyvä se. Kuka se on se suomalainen imitaattori? Se, oliko se joku Tamminen se, tai? Joku semmonen. Joo. Olisiko ollut joku, mikähän vittu sen nimi oli? Joku Jarkko tai jotain. Jarkko Tamminen, joo kyllä. Joo. Se on hauska äijä. Se vetää ihan hyvin. Varmaan kaikki imitaattorit osaa Tarja Halosen jotenkin. No aivan varmasti. Tää aika semmonen helppo. Conan O'Brienin myötä Jenkeissäkin. Exiting zero gravity. Entering zero gravity. Oho! Mikäs vittu tämä on? Zero gravity. Mä ammun toltakin jo. Jalat irti ja kai sitä voisi päänkin ihan vitsillä. Voisi ihan läpällä vaan hypätä tonne päin. Ihan sen takia, että toi ruumista lähtee leimaan. Oi tuo vihollinen. Oi vittu. Tuleeko niitä enemmän? Oi! Niitä tulee enemmän! Jalka. Oi! Yes! Siitä sain vähän massia. Mitäköhän vittua mun oikeastaan täällä pitäis tehdä? Mä oon taas ihan kujalla, mä en edes tiedä mistä sä oot tullut. Mulla meni ihan sekasin toi koko systeemi päässä. Hahmottaa. Hetkinen. Okei, mun täytyy varmaan noin jotenkin tonne. Nyt hypätään tonne alas vittu. Tai en mä tiedä vittu onko se alas vai ylös, en minä tiedä kun vähän mennyt. Ei. Sekasin tää nyt, että... Ahem. Ilmeisesti noita ei vielä jostain syystä saa tohon. Mikäs tää? Oxygen. Taas täällä on... tämmöstä happijuttua vaikka niinku... sille ei mitään tarvetta. Mä oon ihan kujalla. Mitäköhän vittua näille pitää nyt tehdä? Pitäisköhän tota... hida... Oi! Oi! Ajaa tollasen lyö.
En mä tiedä oikeestaan mitä mä löin. Mitä? Kuolen nyt saatana. Jos mä hidastan ton ja... Siis toi pää leijuu tossa. Ha! Se täytyy hidastaa ja... Jännä! Se on hyvin jännä. Tehdään tälle sama. Täällä se pikku miinaa meinaa. Oho, tuolla. Hui! Tuo jostain kuului örvelystä, se oli varmaan aika lähellä, koska se kuului niin hyvin, mä hyppäsin vaan johonkin. Aha. Mitähän vittu? Miten päin mä oon? Tää on tuolla. Väärin. Saanko mä napattu? Noni, jes. Onks täällä enempää vihollisia, jos on, niin missä ne on? Häh. Eiks niitä ookaan ne? Ne onko just räjähtää. Joo, yhden mä räjäytin, mut mä ajattelin, että niitä ois tullu enemmänkin. Jep. Ah, nyt mun täytyy varmaan jotain tämmöstä painaa. Oi, nyt loppu happi. Oho, jaa, tonne tota... Nyt loppu happi siis. Ei ku, mitä vittua? Ai saatana. Alas. Ui, tää on joku tämmönen. I don't know how much time we have left. Oh shit. Ai vittu. Mitä siellä? Ei mennyt ihan putkeen. No. Vähän vitulla mun pitäis niinku. Kerkeenköhän mä tästä pois alta? Miksi se lopettaa tässä juoksemisen? Onks toi niin ällöttävää? Oi vittu saatana mä säikähdin. En mä kerkeä tosta. Mitä varmaan lähtee toiseen suuntaan. Koska se jää tohon noin tolleen junnaamaan. Joo. Joo, tuo chatissa eli UI sanoikin, että väärä suunta. Joo. Oi! You're doing great, Isaac. Centrifuge and gyros are both 100% and stabilized. Now get out of there and focus on the engine. I don't know how much time we have left. Oh shit. Yes. No niin, nyt se tulee tosta, mä vedän vielä. Ei saa enempää oxygen recharge. Eli... Oi vittu, sinne juokse! Ja nyt se on menossa no Andy Lennox. Selvisi. Ei paha. Mä vielä mitään uskalla luvata, että selvisinkö mä. Noni, ja siitä ovesta. No, mene nyt saatana. No, ja ovi. No, hyvä. Hyvinhän se appikin riitti. Nyt kyllä. Tallennetaan, saatana. Ei, tämähän sujunut yllättävän hyvin tää peli. Joo, ei tässä ole oikein ongelmia. Pari kertaa lähti väärään suuntaan. Se oli muuten ensimmäiset kuolematkin. Ei niin. Oh. Hii! Mitä vittua? Mikä toi on? Mitä? Oh. Fuck. Hullua.
Ihan hullua. What the fuck? Jep. Se olis vetänyt mut tonne koloonsa varmaan. Jep. Tää on jotain tämmösiäkin. Wicked sick, man. That's sick, man. Dude, so not cool. Hei, täällä on... kannatti tänne sittenkin tulla. Täällä oli Power Node. Mä voisin pitää semmosen kusitauon ja tollasta noin tossa seuraavalla save-pisteellä varmaan. Joo. Ei tarvi käyttää useampaa minuuttia tällä kertaa kuitenkin. Tai ehkä sillä, että mä voisin käydä suhauttamassa itelle limpparettuja. Hei, tuo meni. Mä voisin sit sen jälkeen oman taukoni. Joo. Kyllä sunkin joskus pitää taukossa. Joo, käy välillä. Benchi. Plasma cutter. Olisikohan tohon vai rigi pikkuhiljaa? Mä tiedän. Vois varmaan tätä plasmakatteria ehkä. Nyt saa taas katsojat päättää. Plasmakatteria vai rigi? Mitäänkään. en minä tiedä vittu mikä on kannattavaa, mutta otetaan tähän nyt taas tämmönen katsojien vuorovaikutushetki. Mikä mä itse? Pyssyä vai armoria? Periaatteessa melkein aina tulee itse laitettua pyssyä vaan suosiolla. Niin. Hyvä hyökkäys on paras puolustus, mä miten. Ehkä line gun tai rifle. En mä käytä sitä vitun pulserifleä ainakaan kauheesti. Mä enemmän käytän tätä plasmakatteria kuitenkin. No, ihan sama, mä pistän plasmakatteriin. Sen tää oli tossa auki. Et haistakaa vittu katsojat. Mitä kuunnella kuitenkaan. Voitte leikkiä osallistuvanne tähän. Hui! Vittu saatana. Mitäs chatissa muuta? It's Kendra. They attacked me. I ran for it and Adam just disappeared. Fine. Varmaan puhuu fine tästä. No. Nice to see you're alive and well, Hammond. Eri UI, joo. Niitä nodeja tarvitaan myös ovien avaamiseen, niin ollaan ehkä yksi säästössä. I don't think they know I'm in here. Joo. Täytyy sopia mielessä. I've logged into everything from here. I hacked the root and found some reports from the colony. Even before they cracked the planet, the colonists were experiencing widespread dementia. It seems to be related to some artifact they found on the planet. Something called the marker. I'll keep looking. I've got your location and I'm going to unlock the door to fuel storage. You can get to the engine chamber from there. Mä itse asiassa voisin tehdä niin, että mä otan tommosen vaikka mukaan ja siirrän nää large medpackit tonne inventorista pois. Tälleen. Aivan. Säästää noita isompia vaikka myöhempää hetkeen pelissä ja tolleen. No. Onks täällä jotain uutta? Ei täällä oikein. Pitäisikö läpällä nyt sitten ostaa tommonen Power Node, kun se olisi sitten jotain oveen varten tyyliin voisi olla. Jep. Kai mä ostan yhden semmosen, pidetään mielessä, että voisi olla. Joo.
Juu, se on hyvä. Nyt taas koitetaan etsiä täällä mahdollisimman ärsyttävä ääni. Ääni. En mä tii, vittu. Ei viimeisenkin. Viimeisenkin katsojat lähtee sitten. Joo. Joo. No, mä tota... breikkaan tässä ja... B ja B. Kohta. Mitäköhän se... puhuis... avaakaan... hiljainen kaveri loppupeleissä. Kävin kattoon tossa... viikko pari takapeli se uusimman Tintin. Se oli oikeesti aika hyvä leffa, suosittelen kaikille. Mukava on hauska, aktiivinen ja aivot narikkaa. Erittäin kiva. 3D-jutuista mä en yleensä hirveästi välitä, mutta se kyllä se ihan hyvältä näytti kieltä. Joo, käy suosittelen, että käy kattoon, tai kattoo ylipäänsä tota... se oli siis tosi positiivinen yllätys, että mä en itse odottanut siltä hirveästi mitään. Mä oon lukenut Tinttejä varmaan joskus 6-vuotiaana. Ei oikein niinku mitään muistikuvaa. Se oli todella positiivinen. Jose Hilleri suositteli sitä. Kyllä. Harvoin suosittelen mitään. Silloin kun mä suosittelen, ne on taatusti hyviä. Tässä vähän tämmöstä nuhasta, kun on tullut kylmä. Ruvennut juomaan teetä ihan hulluna. Tää on aika hyvä. Joo, se oli varmaan tota noin niin... pari tuntia pitkä. 2 tunnin tienoilla mentiin varmaan. Aika perus. Ei tullut kuitenkaan missään kohtaa semmonen olo, että pitkästyttäisi. Joo, tee on aivan loistavaa. Tai ennen mä en laittanut sokeria, tai ihan junnuna mä laitoin sokeria ihan hulluna. Nyt pitkään mä en käyttänyt sokeria melkein missään. Miten miksi, mutta... on tullut laitettua ihan käsittämättömiä määriä. Erossa striimissä... Hillerin suosikki tee. Kämä varmaan lähtisin ihan perus vihreästä teestä ja sitten toi pitruuna tee on loistava maku. Ja mulle sitten loppupeleissä melkein kaikki menee. Mutta erikoisteekin on aika hyviä kyllä. Nordqvistin viisasten teetä en oo maistanut, mutta pistän korvan taakse. Vihreä minttu tee. Mä oon kaiketin maistanut sitä joskus. Digasin kyllä. Värviän aurinko taas on sitten varmasti maistanut sen verran tutulta. Jos sanoo mitä. Oikein sillä muuta elämää nykyään on, kun pyydellä tee-vinkkejä. Jotta on huonoja vitsejä. Tässä ollessa. Perin päivä on, niin pistetään korvan taaksikaan. Okei, toi kuulostaa kyllä oikeesti aika hyvältä toi tee. Tee on maustettu granaatiomenan, mansikan ja sitruunan aromeilla. Lisänä kuivatut ananaskuuja, litarikannuksen ja kanervan kukat. Tää haju on mikä on litarikannus tai miltä maistuu, mutta kuulostaa erinomaisena. Mitäköhän tässä nyt vielä? Öli siis. Forsmanin paratiisi. Sano. Mitä? Tää joku kerta ottaa okei. Okay. Teen maistelu hetki. Aina kaikkea erilaisia, koko päivä. Elee vaan teetä ja... mun puolesta saa linkit, en mä usko, että ketään tässä vaiheessa haittaa. Tempi drink. Kalja. Tää välttämättä oikein jotain drinkki. No. Kaljaa ja... ei. No, ei. En mä lonkerokas drinkki. Joku missä on paljon viinaa. Vai en mä tykkää viinasta. En mä sellainen drinkki oikein juo. Mä tota... kaljaa mä juon aika paljon. Lonkeroa. Mä tykkään. Drinkit ei oikein mene sillä niin hyvin alas. Aa, joo, toi on tommonen toi Nordqvisti. Joo, kyllä mä tontia pitää ostaakin. Ja vaikka tuolla olisi alakerrassa. Joo, suosittelen. Joo. Parvekeltu parhaan drinkin. 4 senttiä saa viinaa ja pilli. Ei vittu, tuli tosta nyt flashbacki viime yöhön, kun oltiin tuo Henry's pubissa ja sitten tota, se kaverin kanssa oltiin siinä, ja se heitti siinä tiskille, että joo, me otetaan kaljat ja sitten shotit. Sitten se oli sille, että no millaiset shotit? Sitten se oli, ihan sama vaikka viinaa. Niin sitten siellä satana tuli sitten semmonen viskilasillinen viinaa vittu. Siis se oli vaan niinku raakaa viinaa siinä. Saakeli. Oli se vähän semmoista pakkopullaa. Niin. Joo. Mulla oli joskus tota noin niin... mä olin selvimpään baarissa. Menin tiskiltä hakee joku batterin vai mitä mä ostin, niin mun takaa tuli joku nappas mun olkapäästä kiinni ja sanoi. Jaha, täällä sitten juodaan vain energiajuomia. Kuule, sä otat nyt kosken korvaa. Ja sit tilanne kossua ihan hulluna, ne oli pakko juoda. Ihan on lähteä siitä ennen kuin ne oli juotu. Joo. Ei oo helppoa tää elämä. Tein itelleni muuten mansikka kiivilimppari. Oh jaa, onko hyvä? Mä tässä
maistan just. Tyly Pirkko. Ei sano mitään. Vähän erikoinen tää. 2 senttiä votkaa, 2 senttiä pisangia ja maitoa. Niin se on Villevallata, joo. Joo, sitä on maistettu. Se on kyllä ihan hyvä semmonen. Ihan on. Marianne on kans ihan hyvä. Ihan joo. Ok. Kuulostaa aika hassulta. No ei se nyt niin. Kyllä näitä maitopohjaisia drinkkejä. Taas tuli tämmönen R. Maitopohjaisia drinkkejä on yllättävän paljon. Vittu, mä en niin käsitä. Mulla varmaan tää mun nuha, mikä tässä näin häirittää tätä mun R-sanomia. Silloin viimeksi... Tämä maitopohjaiset on aika suosittuakin. Pehmeitä. Työmiehen lauantai eli jallukola ilman kola. Toi on toi hullu preeria koiraa huippu. Eli sä... just selitetään mulle vähän näistä, niin. Missä oli. Se on tää ihan perus vaan niinku... tekiila, eli tota... otetaan tekiila ja suolaa ja sitruuna tälleen, mut se menee niin, että vedetään suolat nenää, sitruunat silmään ja shotti perään. Eli... siinäkin on semmonen oma vivahteensa. Joo. Tää on kai hyvä. Tylypidekko. Lasin 4 litraa viinaa ja tikun päässä nakinpala. Mitä? Tylypirkko. Oi vittu, toi on elossa. Eihän mä vittu tänne jää tappeleen, kun mä lähden meneen. Joku... sylkiks toi mun päälle tai jotain? Mitä vittua? Korpin siipikin on edellä vielä. Moro, korppis! Täällä on... joo, Forsmanin teet. Täällä on... okay, X ja... niin. Ei osata päättää kumpi täällä. Jep. Joo. Eli... X ja Hilleri, joo. Kyllä. Siellä hän tuli. Vittu mikä mekkala tässä pelissä. Aina välillä tekis mieli laittaa näin äänet päälle, totta ei, ei jaksa. Vittu, mä taas ammuin tommosen vitun miinan tonne. Vahingossa, vittu. Mä en vieläkään hahmota tätä niinku, koska tää polkasee ja koska ei. Aa joo. No, tää näyttää ihan vitun perseestä olevalta paikalta. Mitä? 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 Mitä vittua? Pakko mun sitä oli ampua. Tästä muuten olisi. Ai nyt. Siis mitä se olisi tossa tehnyt? Niinpä. Ikään kuin sellainen varmuuden vuoksi. Niin. Just in case. Jep. Okei, tohon suuntaan ollaan menossa. Mut mikäs... mikäs se tämä on? Kato taas. Taas? Joo, tää on tämmönen... suljettu huone, joten tänne voi ihan rauhassa tulla. Screw the engine. I can't restart it by myself. With all the other shit going on, it's obvious this is sabotage. I'm heading for the bridge. Then I need to find Elizabeth. I gotta get her off this ship. It's not safe. No niin, vittu, mä saan tosta noin mukaan. Joo. Eli tähän suuntaan. Tonne alas ollaan menossa. Joko X ja Hillary Diablo 3. En nyt sano oikeastaan mitään. Ei, ei, se Diablo-sarja on jotenkin jää multa kokonaan. Että... en tiedä miksi. Ei ole vaan koskaan tullut sillä pelaa. Mitäs sanon silleen, että en mitenkään erityisesti odota sitä.
Siinä saa nähdä jo sitä. Jossain pääsis koittaa. Jep. Mulla on jotenkin semmonen fiilis. Kyllä mä skidinä mä jauhoin Diablo 1 ja 2 ihan älyttömän paljon, mutta tota... Hei, tossa on noita vitun kusipäitä. No, hyvä. Joku kitisee ja huutelee täällä nyt. Hyi vittu. Mä sanon hyi vittu ainoalle tyyli ihmiselle täällä. Tästä kuuluu jotain. Ääntä. Tuo on taas tommonen. Tommonen. Palasit. Mihin vittu mun nyt pitää mennä? Takasi. No voi vittu. Eikö tässä on hissi, saatana? Kuinka sokee mä olin ollut? Mä pelaan sitä Skyrimia, mä oon niin säätäjä. Mä löydän oikeeseen paikkaan ja sit se on joku niin simppeli juttu, että mä oon missan. Todella surkea löytää mitä. Joo. Mitä noin niinku no? En mä tiedä. Mä vaan heitin aseeksi. Ihan varmuuden vuoksi mä niitä vaan ammun tässä. En mä tiedä, onko ne jotain semmosia, että ne niinku muuttuu joskus. Tai jota, en minä tiedä, saatan. Tossa on tommonen node-paikka taas. Ahaa. Hyvä, että tuli otettua node mukaan, niin voidaan käydä tsekkaamassa. Tättärää. Löytyy jotain siistiä. No niin, no mulla on tietty inventori täynnä tässä. Niin. Näin, tää oli ihan turha reissu. Se kannatti tuhlata. Mikä skematiikki siinä on? Siinä Ripperin ammuksia. Aa. Sit mitäs... Mikä vittu tää on? No Ripperin ammuksia. Pitäisköhän mun kattoo täällä taas just joku tämmönen. En voi käyttää, jotta mä droppaan tonnoa. Ei mua nyt kiinnosta se skematiikki. Mä haluun noi Ripper Bladeit tuosta. No voi vittu! Noin mä voin droppaa. Eli mä saan Ripperin noita. Mä voin ladata sen. Ja tuliks sinne nyt tilaa? Ei vielä. Damn. No plasma-energiaa mä saan mukaan. Kaikki mitä mä saan mukaan. No niin, nyt lokkeillaan vaan. Joo, ihan turha reissu oli. No. Ja sattu. Paska reissu, mut tuli pahan tehtyä tää. Jep. Mikähän tää? No stasispäkki. Voi saata. Hyi vittu! Mitä vittua? Tuossa laatikossakin näköjään voi olla noita jotain... Niitä vitun pikkukusipäitä tai jotain, kun en mä tiedä, kun mä polkasin ton laatikon, niin... Niin. Peret. Saatana. Sieltä hyppäs vihollinen just tuon väliin. Ai ai. Mitä se? Ei saatana. Yes. Sai sillä hyvin hoidettua. Nice. Ei huono. Ei huono. Jollenkaan. T
Tämän pidän mukana. Tallennan. Joo, onko sulla jotain pelejä, mitä odotat eniten tässä? Täällä oli MGS Rising Revengeance ja Alan Wake PC-versio. Joo. RE Operation RC. Resident Evil. Okei, no niin, tonne. Ja eikä kuollu, mitä helvettiä. Mitä helvettiä. Vähän lagaa. Ah, fuck. Tää voi olla, että mulla vaan, mutta... Ei, kyllä se näytti tos vähän sen niinku tuolla mun... Mulla pyörii tos miniläppärillä oikealla puolella sille, että mä näen chatiin. Niin, niin. Tolleen noin. Joo, kyllä nyt pätkii. Pätkii kyllä ihan. Tota... Dö. Joo, jostain syystä nyt toimii vähän huonosti. En tiiä. Palautukohan se? Ja luvittiko nyt pätkimisen? Nyt vissiin jo on ihan palautunut. Näyttäis toi menu ainakin siltä. Joo. Kohtuus. Vittu noin. Ui! Mikä vittu tuolta tulee? Tuommoinen oikein fat fucki tulee sieltä. Ei vittu, ja sillä tulee mahasta ihan vitusti noita pikkukusipäitä. Hullu. Huhhuh. Ladataan kaikki aseet nyt. Hoho. Kuumottava. Joo. Tää ei kyllä aiheuttanut semmosia kiljahduksia niinkä. Enää. Alussa oli vähän semmoista. Kyllähän siihen vähän sillain niinku tottuu vissiin tässä. Joo, tää on jotenkin muuttunut vähän semmoiseksi. En mä tiedä, onks ennalta arvattava niinku oikea sana, mutta niinku... Ei sille jotenkin niinku... Ei kuumota niin paljon noin vihollista. Joo. Esimerkiksi se metro, se jakso kyllä niinku huudatuttaa mua ihan loppuun saakka, mutta... Jotenkin pääsy vähän liian helpolla tässä. Niin jo, tässä on just se, että niinku ei mulla oikein ollut pelkoa kuolemastakaan tässä. Mä oon pärjännyt liian hyvin. Ei. Mitähän vittua tuo tapahtuu? Kai mä pudotan tästä. En tiedä oikeastaan muita pakkohankintoja kuin kolmonen, mutta onko kesällä tai loppuvuodesta tiedossa isompia nimiä? Niin, no Mass Effect 3. No tota, maaliskuussahan tulee ihan älytön määrä kaikkea. Siinä tulee nää Max Payne 3. Ei kun eihän tukku se. Se meni toukokuun. Myöhästyi just oikein luin uutisen. Jep. Niin, se on tota... Sitä mä odotan aika kovasti. Ja saatan aiheuttaa paskamyrskyn sillä, että mä odotan sitä peliä oikein innoissani. Koska se ei ole Remedin tekemä enää. Niin, Rockstarin tekemä. Mutta tota... Ja videoiden perusteella... Perusteella on se, että videoiden perusteella siitä tulee ihan helvetin solidi toimintaräiskintä. Ei siinä niinku mitään. Mutta pakkohan se on myöntää, että ei nyt enää Max Payneiltä vaikuta. Joo, siis mitä se on jossain, oliko se Brasiliassa vai joo, missä se on? Siis se on niinku, just tommoselle jokin Rockstarin toimintaräiskinnälle se niinku on erittäin hyvä paikka, mutta niinku... Sitten, en mä tiedä, onks Max Payne se oikee hahmo, joka siellä pitäisi olla. Niin.
Joo, toi toi... Mä en tiedä, onks mulla oikeastaan mitään semmoista, mitä mä odottasin. Hui! Mä oikeesti odottaa. Ei vittu, eihän mulla panoksia tähän. Hui! Nyt on aika lähteä muu. Mikähän tässä on alternate? Joo. Se vaan ampuu tommonen. Ui! Ai vittu, mä kuolen! En kuole. En kuollu. Jes, otetaan tosta vähän healthia. Fuck. Noni. Fuck. Tämmönen... recheckkaus nyt vähän tähän taktikointiin piti tehdä. Hui! Lisää! Älä nyt jää polkeen maata. Vaikka kuinka ärsyttääkin. Ai mitä vittua, toi räkii jotain. Mitä räkässä on hyvä? Ei noin muut niinku yleensä näytä. Siinä jossain kohtaa joku räkäs mua, mutta... joo, ladataan toi. Ladataan toi, ei siinä ei panoksia. Perkele, paras asia siinä ei panoksia. Tää, no nyt siihen tuli 2 panosta. Jee. Okei. Nyt täällä on meininkiä. Hei, tossa on joku lokkeilupaikkaa ja... joo, no kai me ollaan vissiin tää paikka clearattu aika hyvin. Mhm. It's working. Oi vittu. We're online and functional. Finally some good news. Get a tram to the bridge, Isaac. I'm gonna take us back into a geostation. Wait, we're not safe yet. Ship's asteroid defense system is offline. On the way up, the ship's going to pass through a debris field thrown up from the planet crack. No niin, joo. We'll be ripped to pieces unless we restart it. Meidän pitää johonkin uuteen ongelmaan löytää ratkaisu. Aina vaan ongelmia ongelman perään. Eikä me vaan voitais lähteä menee täältä. Tallennetaan tähän väliin. Tuota. Tänne ja... ahem. Rahaa ja... rahaa. Loistavaa. Ei tarvinnut mitään... inventori-kikkailua. Okei, nyt vaan jatketaan matkaa hirveitä vauhtia. Isaac, where are you? It's me, Nicole. Mitähän vittua? Hei, niin nyt, onkohan tää... mä luulen, että kun me ollaan tutkittu aika lailla kyllä ihan joka suunta nytten, niin... hui! Meinasin just sanoa oikein, että voidaan ihan rauhassa ja turvassa mennä. Antia. Joo. Joo. Oi. Chapter 3 complete. Joo.
Loistavaa. Eli ilmeisesti tähän tarkoittaa vissiin sitä, että meillä on yksi neljäsosa peliä läpi jo. Joo, kyllä se peliä menee. Kyllä. Sitten mun ottaa sitten tauko tässä pelissä. Näetkö sä vielä kauan pelaa? No en mä varmaan... Mä mietin just, että kello on kuitenkin jo tolleen 2:30, että... Siellä varmaan alkais... uneliaimmat sammumaan ja siihen pöydän... tietokonepöydän ääreen, että niinku... Vois ruveta opettelemaan vaikka seuraavan checkpointin. Tai save-pisteen, mikä se on. Save stationi. Niin. Joo, ne kai siinä pääsee itekin tästä lepäilee. Jepa. I am not the bad guy here. Ross shake you right now. You're gonna have to trust that I don't know anything about it. We've entered the debris field. Get to the captain's nest. I'll explain everything later. Kapteenin pesään pitää mennä. Captain's nest. Pesä. Okei. Hyi vittu! Vittu kun säikähdi. Ota mieluummin tää ruho kuin muut. Mä tungeen sen tonne reikään. No, ei onnistunut. Fuck. Siisti. No ei vittu. Ei ole hyvä, kun se olis muuttunut taas sen ajan hyökännyt sun kipuun. Niin. Se olis ollut. Olis saattanut hiukan ärsyttää. Pilkkoa suomaan nilkkaan. Nimenomaan. Ton mä voin myydä. Ton mä voin myyä. Noita mä voisin siirrellä vähän niinku piiloo. Mulla on tää älytön määrä kuitenkin valmiiksi. Mä oon täällä ihan perkeleesti kaikkea ammuksia ja kaikkea täällä safeissa. Ei vieläkään mitään level 3 suittia tai mitään niinku. Mä luulen, siinä varmaan tarvii se skemat. Tarvii just sillä, joo. Joo, oo. Onko tuolla safeissa mitään räjätyksiä, että paljon sinne voi laittaa tavaraa? Ei mitään käry. No. Oho! Oho! Warning. Hull breach detected. Isaac, Hull breach. Right at your feet. I'm reading heavy damage, but containment looks solid. Life support is stabilized. We've got to get the ADS working. Breach, come in. We've been boarded. Repeat, the ship has been boarded. We are under attack. Open fire! How are they? They've already killed most of the deck staff. We need security back up here immediately. Guns are useless. We can't hold them back for very long. Jaha. Tää on tämmönen paikka. Ei. Minkäs päin tonne jokin alas pitää mennä? Tossa on save stationi. Jos sitä... Vielä ihan pikku hetke sille... Ihan seuraavaan save stationi. Jos tuolla tulee... Joo. Ellei tuo alhaalla on joku selkeästi pitkä. Mä itse asiassa katon tosta kartasta, että niinku miten se on. Joo, ei se voi olla, kun ei tuo edessäpäin oo kauheesti niinku... mitään. Joo, niin. Eihän siellä oo niinku oo mitään. Että todennäköisesti tähän tullaan takaisin, niin... Voi tallentaa sitten uudestaan tohon noin, ne. Seifissä ei oo rajoitusta, selvä juttu, hyvä. Okei.
on kyllä tää. Hei, noni, nyt tuli. Level 3 suit schematic. Ah, nice. Kyllä. Vihdoinkin. Siellä pitäis rahaakin olla siihen, niin se on joo, aika reilusti. Joo, onhan vittu joku 40 tonne. Hei, tossa on toi. Isaac. Äijä, mikä hän toi? Place is making me jumpy. Fucking asteroids coming through the roof. Look, I know Kendra doesn't trust me, but... Nussivat asteroidit tulee katon läpi. Fucking asteroids. Ai vittu. This mess is the asteroid defense system. I can fix these boards, and the main power routing is shot. You're gonna have to reroute them manually through at least 3 junction boxes to activate the primary handle. Oh, but first, you need to activate the atrium elevators from bridge security. You can use them to get to the junction boxes. No. Oh, cool. By the way, Isaac. Be careful. I saw something out there, I don't know what. I only got a glimpse. It was big. Näet jotain isoa, todella isoa. Epämukavaa. That's what she said. I only got a glimpse. Shit! Nee. Stand back! Well, that one was dead when I sealed the pod. These things don't die easily. Tos oli niinku vissi... Tuommassa escape podissa tommonen ampuja. Ja niin, eikö se puhunu? Niin toi muistaakseni mainitikin siinä jossain alussa, että se sai suljettua escape podi. Ois käydä tossa save stationilla ja... Pitäisköhän sitä tähän ihan lopetella, kello on sopivasti. Tässä on tämmönen... Mitäs tässä on pelattu? Toi näyttää sitten 3.5 tuntia pyöreästi. Niin. Ei paha. Ihan kiva. On ihan... Se hajo, kun koira on juonut vessanpöntön tyhjäksi. Mitä vittu? Miten saa vessanpöntön juotaa tyhjäksi? En tiiä. Joo. Joo. No, mutta tota... Voitais mikä tähän... Mikä siinä? Tähän nyt lopettaa. Tämän illan kautta yön kuolleen avaruuden striimi ja noin poispäin. Sun pitää useamminkin tulla ääne. Joo, pitää varmaan, jos saa aikaa tässä näin. Jep. Aina ei, mulla pitäis paljon tekemistä olla tähän aikaan. Jep. Mutta... Joo. Se oli tämmönen striimailu tällä kertaa ja... Joo. Kiitoksia kaikille katsojille, jotka tähänkin asti tätä kauhua hirvitystä jakso kattoo, niin... Hilleri ääneen seuraavallakin kerralla. No niin, kyllä, kato. Joo, kyllä mä varmaan pääsin. Niin. Kiitoksia. Kiitoksia. Ei kai tässä. Joo. Morjes! Katsotaan. Moro!